On sunnuntai 19. joulukuuta 1943. Hauholaisemäntiä on leipomassa, toiset vaivaavat taikinaa, joku kohentaa tulta leivinuunissa. Leivintuvassa on lämmin tunnelma. Leipiä ja tavaroita pakataan laatikoihin ja voimapaperiin. Joulupakettejakin näkyy joukossa. Paketteihin vilahtelee villasukkia, kirjoja, kirjetarvikkeita ynnä muita. Vallalla on yleinen tekemisen meininki. Huuko Tupala Ilmoilan kylästä on yksi 3 hauholaisisännästä, joka tekee lähtöä rintamalle. Heidän tehtävänään on viedä jouluterveiset hauholaisille JR 44 sotilaille Syvärille. Tupala pakkaa kamarissaan selkäreppuaan ja puntaroi mitä ottaa mukaansa. Vaimo Alli on myös mukana touhussa. Tuonko minä vielä uudet välihousut, jotka olin tarkoittanut sinulle joululahjaksi? Tuo, tällä retkellä tarvitaan lämmintä ylle ja alle. Tuittulan Karkkulassa on meneillään kiireiset lähtövalmistelut. Isäntä Onni Karkkula purkaa matka-askiaan ja ähkii jotakin sen pohjalta etsien. Mihinkäs minä ne passit ja roopuskat laitoin? Kansanhuoltolautakunnan puheenjohtaja, kauppias Jalmari Kuusela rientää kantamuksineen sisälle suojeluskunnan taloon, Suojamäkeen, jossa käy kova kuhina. Lotat pakkaavat tavaroita lähtökuntoon. Emännät hääräävät viimeisiä leipiä pakkauslaatikoihin. Toimintaa johtaa opettaja Helmi-Liisa Heimo. Hän on Hauhon lottien puheenjohtaja. Alkavakkos leivät olla valmiita? Kuusela on huoleti. Olemme paistaneet koko viime yön. Viimeiset leivät ovat uunissa ja tuntemattoman sotilaan paketit valmiina ja rakkaudella käärityt. No en minä sitä epäillyt, kunhan kysyin. Alkaa tässä jo vanhaakin miestä jännittää. Vielä pitää se retatonka saada matkaa ja eteläisistä otetaan vielä lisää tavaraa. Onko väkeväistä ja kuorma-autoa näkynyt? No, näyttää juuri kaartavan pihaan. Hyvin se menee. Vaikka olisitte voineet ottaa jonkun meistä lotista mukaan asioista ja teistä huolehtimaan. Olisihan se ollut pojillekin mukava siellä rintamalla, kun olisi joku äitihahmo ollut mukana. No ymmärrän nyt, että se on vaarallinen matka. Sinne ei kaivata äitejä eikä naisia vaivoiksi. Onhan siellä rintamalla lottia naisen malliksi. Helmi-Liisa Heimon mielestä naiset pärjäisivät matkalla siinä, missä miehetkin. Hän lähtee tuohtuneena tarkastamaan viimeisiä paketteja matkaan. Autoilija Erkki Väkeväinen pölähtää sisälle ulkoa pikkupakkasesta. Terve mieheen. Terve. Jokos lähdetään? Neiti Heimo ainakin lähti. Lähdetään, niin lähdetään. Kiukuttelee, kun ei huolittu mukaan. Tupalan Huukon pitäisi tulla Tarrivillen kyydillä tuota pikaa ja Karkkula otetaan Tuittulasta kyytiin ja kinkkuja. Eteläisistä vielä tuntemattoman sotilaan paketteja, leipiä, korviketta ja täydennystä meijeriltä retatonkaan. Ja kansanhuoltomme valveil on. Älä sinä irvistele. Kyllähän sinunkin rokauksesi vielä joskus paljastuvat. No, nyt ei tarvitse kuponkeja leikellä, kun viedään joulua rintamalle oman pitäjän pojille. Niin lähtevät hauhonmiehet matkaan, lottien heiluttaessa Hyvästä ja Suojamäen pihalla. Teiden varsilla kulkijat heilauttavat kättään ohi kiitävällä autolla. Matkalaisten määränpää on siellä jossain, siellä missä Hauhon nuoret miehet viettävät tulevaa jouluaan. Huuko Tupala ja Jalmari Kuusela istuvat Väkeväisen kuorma-auton hytissä. Onni Karkkula keikkuu kinkkuineen lavalla. Mielialat ja odotukset ovat korkealla. Tästä se lähtee. Seurue saapuu Parolan rautatieasemalla puhisevan junan viereen. Kuorma-autosta puretaan tavaraa ja lastataan junavaunuun. Hauhon isännät hääräävät toimeliaina. Karkkulan selkään sovitellaan suurta selkäreppua junaan nousua varten. Tupalalla on sylissään valtava voipaketti.
Kuusala kanniskelee omien tavaroidensa lisäksi suurta tonkaa, joka on täynnä kermaa, retaa. Karkkula kaivelee esiin passeja ja papereita esitelläkseen niitä junahenkilökunnalle. Miehet pääsevät monen pyörähdyksen ja repunpurun kautta sisään ahtaaseen käytävään ja siitä heille tarkoitettuun makuuvaunuun. Joku pliuttaa se vasta pirunpihtion. Eihän täällä pääse edes istumaan. Annas Tupala, kun pääsen kopeloitteen sitä keskilaveria. No löytyyhän ne oikeat pykälät. Joo, täältä löytyy potta ja juomalaseja. Kyllä meille nyt kelpaa. Jaa, minulla voisi olla jotakin laittaa niihin astioihin, nimenomaan juoma-astioihin. Se onni. Ennen sitä tehdään ristillinen tasajako petipaikoista, tai meillä ei sinun laittamiesi tarjoulusiesi jälkeen ole älliä siihen. Menes sinä Tupala kuivempana sinne yläpetille. Minä otan suorajalkaisena ylivääpelinä alapetin, joten kansanhuolto saa olla keskilaverilla meitin välissä turvallisesti tuon retaton kanssa. No sopiihan tuo. Tuo onni sai talvisodasta muistoksi pääsylipun aina parhaille paikoille, kun kulkee jalka oikosena. No parempi sekin kuin oiko säärisenä. Nyt, veljet, otetaan maljan rautateille ja erittäänkin niiden makuuvaunuille kaikki ne himphamppuineen. Aamu valkenee. Junamatka on edennyt yön aikana Laatokan pohjoispuolelle Salmin pitäjään. Miehet heräilevät ahtaassa makuuvaunussa. Pätkelles onni. Mitä tujua sinulla sinä pullossa oli? No mitä nyt sattuu reppuun tarttumaan kotipuolesta? Ettei myös polttosta. Minuun se ainakin teki vaikutuksen. En ehtoolla enää muistanut, kenenkään poikia oli ja koska ristitty. Nyt meidän pitää luopua yöpuustamme ja vaihtaa päivävaunuun. Olemme pian Uuksussa. Unamatka Aunuksia siitä Mäkriään on yhteensä vielä 200 kilometriä. Ja matkan varrella on monia historiallisia paikkoja. Salmi, Viteile, Tuulosjoki. Pyhiä paikkoja, joissa on suomalainen veri punannut maan armeijamme ajaessa vainolaista Kauko-Karjalan mailta. Näitä paikkoja ei voi ohittaa ristimättä käsiään ja muistamatta niitä, jotka ovat kaikkensa antaneet ja kotiseurakunnan multiin tuotu. Juna saapuu Mäkriään ja Hauhon miehet etsivät jatkoyhteyttä Syvärille. 5. eli hämäläisdivisioonan esikunnassa palveleva hauholainen kersantti Einari Penttilä on lähetetty isäntiä vastaan. Täällähän sitä on tuttu ja tervetuloa. No Penttilähän se siinä terve miehen. Kauas tartti tulla naapurikylän miestä tapaamaan. Kyllä nyt juttua viisaa, kun kuulumisia vaihdetaan. Mutta ennen kuin aljetaan, niin mennään valtaan tuosta lomalaisautosta istumapaikat, ennen kuin tuuloslaiset kerkiävät. No minä katson, että nuo Asaman seudun ainoat siviilimiehet olivat kovin tutun näköisiä. Kappeli seurakunnastakin on lähdetty matkaa, meidän tietämättä. No hyvä, ettei törmätty junamatkalla. Olisi jouluttu pian noudattaa juomapuolella tuuloslaista tapaa. Ja mitäs se on? En minä jaksa selittää. Penttilä, kertokaa te. Niin no, ei sitä kosolti kerrottavaa ole lapsenlapsille. Kun piletään Tuuloksen tapaa, niin sahtikin juolaan juhlissa suoraan haarikasta. Niin Hauhon miehet siirtyvät sotatoimialueelle autokyydillä. Yöllä saavutaan Syvärille ja asetutaan majoituskorsuun. Tarjolla on soosia ja kuorittuja perunoita sekä Penttilän ampumaan peuraa. Peuran pyllyä ihanata, maljojakin maistellaan. Poikien kanssa säästettiin teille vähätuloillallista pernaa ja kastiketta päivälliseltä ja on tässä itse ampumaani peuraakin tarjolla. Täällä Itä-Karjalassa on hyvin riistaa tarjolla. Oletpas ampunut komean elukan. Siinä on sitä pyllyä ihanata.
Kuuselan kansanhuollon vaistot heräsivät, kun on oikeita lihaa tarjolla. Eiköhän jaeta tasan. Joo vain onkin jakamista. Kyllä huomaa, että sinä Einari olet metsästäjien valioita. Olen metsästysseuran perustajia. Niin olehan minä aina innolla käynyt erällä. Ja nyt vähän toisenlaista karhua kaatamassa. Huomenna lähden hakemaan loppuja pakaaseen juna-asemalta. Pääsette samalla kyydillä Lotinan peltoon. Mitäs erinomaista siellä on? Syvärin luostari, niin siellä on nykyään kenttäsairaala, mutta pääsette katsomaan suuremmoisia rakennuksia, seinä- ja kattomaalauksin. Etenkin pääkirkko on koristeellinen. Luin jostain lehdestä, että tämä Aleksanteri Syväriläisen luostari on toiminut bolseviikkien vallassa ollessa vankilana. Niin kuulemma sieltä on kirkonorsilta löytynyt joitain vankeja hirtettynä, kun pojat sinne ensi kertaa menivät. Puheet luostarista synkentävät mieliä ja Karkkula vaihtaa puheenaihetta mieluisampaan. Olisipa kesä, että näkisimme nämä kuuluisat viljavat Aunuksen aukeat. Tokko niitä nyt on viljelemään päästy. Sujautetaanpas tuo peuranpylly suihimme ja saat Einari samalla kertoa, miten pihkurassa sinä tuon peurapukin kellistit. Peuroja ei juuri kotopuolessa näe. Muistutan, että meillä on huomenna pitkä päivä. Lotinan pellosta palattua me mennään ehtooksi Syvärin karhunpesälle. Sinne kerääntyy Lottakanttiiniin hauhonpoikia, niin pääsette tervehtimään ja jakamaan tuliaisia. Meillä on heille jaettavaksi tuntemattoman sotilaan paketteja, joista löytyy kaikenlaista. On kirjoja, kirjetarvikkeita, sukkia, kaulaliinoja, tupakkaa ja karamelleja nyt ainakin. Lotat pakkasivat niitä Suojamäessä viikkotolokulla. Ja lotat voisivat kattaa sinne tuomisistamme korviketta ja Hauhonemäntien limppua voilla ja läskiviipaileilla höystettynä. Niin ja hengenravintona ajattelimme, että minä kerron Hauhon kunnallisista ja seurakunnallisista oloista ja tuo Kuusela kansanhuollon näkökulmasta. Karkkula saa selittää asevelitoiminnasta Hauholla. Eiköhän näillä eväillä saada pojille rattoisa ilta. Huomenna lähdetäänkin pärryssä. Ajetaan eturintamaan Syvärille saakka. Hauhon isännät kyyditään jouluaattona Syvärille eturintamaan. Satunnaiset ammunnan äänet muistuttavat sodan läheisyydestä, myös jouluna. Lottakanttiiniin on kokoontunut Hauhon miehiä jouluaattoa viettämään. Tuoksuva joulukuusi ja yksinkertaiset koristeet kertovat juhlasta. Hauhon isäntien tuomiset herättävät innostusta. Tuntemattoman sotilaan paketit jaetaan. Mukana on myös paketteja kotoväeltä. Lisäksi saadaan maistaa hauholaista rievää ja kinkkua. Kermakin tekee Kuuselan vahtimasta tonkasta kauppansa korvikkeen sekaan. Ja sujahtaa sinne muutakin. Pataljoonan komentajan järjestämät viinaannokset nostavat innostuksen punaa kaukana kotona olevien sotilaiden poskille. Mutta jouluna ei elämöidä. Tupala, Kuusela ja Karkkula pitävät esityksensä, jonka jälkeen sotilaspappi Voitto Viro pitää lyhyen jouluhartauden. Kaikki herkistyvät kuuntelemaan. Ja sillä seudulla oli paimenia kedolla vartioimassa yöllä laumaansa. Niin heidän edessään seisoi Herran enkeli ja Herran kirkkaus loisti heidän ympärillään, ja he peljästyivät suuresti. Mutta enkeli sanoi heille, älkää peljätkö, sillä katso, minä ilmoitan teille suuren ilon, joka on tuleva kaikelle kansalle. Teille on tänä päivänä syntynyt vapahtaja, joka on Kristus, Herra, Daavidin kaupungissa. Ja tämä on teille merkkinä. Te löydätte lapsen kapaloituna seimässä makaamassa. Ja yhtäkkiä oli enkelin kanssa suuri joukko taivaallista sotaväkeä, ja he ylistivät Jumalaa ja sanoivat, kunnia Jumalalle korkeuksissa ja maassa rauha ihmisten kesken, joita kohtaan hänellä on hyvä tahto. Sotilaspapin luettua jouluevankeliumin lauletaan virsi, Jumala onpi linnamme. Tykkien äänet ovat vaienneet ja mielet valtaa joulurauhaa. Hartauden jälkeen
Joukot siirtyvät hiljaisuudessa omiin korsuihinsa viettämään jouluyötä. Ja kotoa saadut paketit sekä kirjeet otetaan esiin. Voimakas yhteenkuuluvuus yhdistää miehiä. He ovat yhdessä taistelleet ja pelänneet, tukeneet toisiaan kaikissa tilanteissa. Myös hauholaisisännät vaipuvat korsullaan rauhaisaan uneen. Kinkun loppu korsun pöydälle käärepaperiin jääneenä. Ehkä Hugo, Onni ja Jalmari palaavat unissaan viettämään joulua kotiin omien perheidensä parissa. Mutta nyt näillä joulupukeilla ja täällä olevilla urheilasotilailla ja Lotilla on rintamajoulu. Kaukana kotoa, vieraalla maalla, syvärillä.